Joo. Mut se voi olla uusia pelaajia, jotka tulee. Sen takia voi olla. Niin on kyllä. Jos se ei pysty, mä en tiedä pystyykö tai mitä. Yii! Kyllä, jos lähelle pääsee, niin se on. Kun niitähän voi upgradeata niin taseita, niin siihen haulikkoon saa ne tuliammukset. Ne on kyllä, ne on aikamoisia. No. En mäkään sua nähnyt paljon. Mä oon täällä silloin lähellä. Niin, jos saat osumaan ja oot punaisena, menet vähäksi aikaa piiloon. Ei saa saada viimeistä. Ei. Täällä hei, tuu. No. Niillä on enää, niitä tarvitsisi saada kuin toi yksi toi, missä on defendi. Pitäis mennä vallottaa. Tuo on toi punainen capture, se voi mennä vallottaa. Joo.
pitää vallottaa noita. Tossa ylhäällähän näkyy just noin. No joo. Ui, vähän tää porukka. Joo. Meinaa voi. Tää vallottaa. Ei vitsi, sniperi taas. Ja vitsi, täällä sillalla on ihan kauhea mennä. Oikeesti. Ui, ui. Saatis me. Ei vieläkään. No, takaa. The enemy captured the location. Final station. Sinne. Poistakaa. Bad.
Victory. Oh, 28-11.